kiinnostava. Ja viimeisinä, mutta ei vähäisempänä, Maki 5-3. Yo, Maki! And Maki wins race 1. And Maki has been night and day. So, Maki, it's all about Maki. Kyllä Maki hoitaa 1v2. But Maki, with Maki, the fastest man, on his way out on an outlap, I would be worried if I was not him, because he is rapid. Nobody stands a chance against this Red Bull. Oh, Maki takes it! Ei vissiin kannata tulla koittaa tätä äijää. Maki! Okei, Mokitsuki. Tää on low-key paras nivu mitä mä oon nähnyt. Tää kaveri on ennenkin mua kyllä karrannut. Sä oot ihan vitun seppä. Maki on HG. Ai mä näytän niille. Näet sitä aiemmasti nyt saatana. Ei oo finuissa sääntöisin. Kyllä Maki hoitaa 1v2. No ei hoida. Ei oo luottoa, sori Maki. No pitäis voittaa, pitäis hoidella. No, kato! Mitä mä näin striimit? Mitä mä näin? Maki antoi kyllä legit. Mitä mä näin? Laittakaa nyt GG chat. And Maki has been night and day ahead of the rest of the pack. He has been incredible, winning the sprint, and he takes home another trophy today as well. It is P1 for Maki in his first race in Division 5 this season. Maki wins the Belgian Grand Prix. Order what a race it's been for him. Maki coming down the straight and wins. And Maki wins race 1. Maki! Hei! Voiko olla? Ei, Venä. Voi olla! Voiko olla vihdoin? Mirre etin niitä medareita. Maki, mene sinne alas, siellä on vittu 100 medaria. Oi! Vihdoin! Vihdosta viimein, vittu. Onhan se nyt kaivan. Onhan sillä ne medari. Tekittä medaria. Flopperi. Flopperi. Oh, vitun kova Maki. Vitun iso. Älä vedä vielä flopperi. Ai vittu, eikö se ole medari? Jääkö se ollut yhtään medari? Sai. Vitun iso. Vittu iso Maki. Sä oot ihan saatanan seppää. Sä oot ihan vitun seppää. Vaikka uhot. Maki ottaa pyrken. Voi vitsin pätkä. Maki! Mene alueelle! On avaimet. Löytyy. Maki, ota ne earningsit. Nyt et voi Myös viimeisestä kolaista kanssa. Kama. On vähän trollialue. Maki. Mun vanha triolainen. On viisas. Et voi trollaa. Lähtee työstämään. Menee hyvästi eteenpäin. On kaunista. Kato miten hyvin tää vetää. Pelaa chippisti. Tuon Tool Collected. Se ei lähti kävelemään tohon noin. Ei oo hätää. Full HP. Sieltä virittää ansa. Jäi. Vitu hyvä. Maki lähtee. Tää kaveri on ennenkin mua kyllä karrannut. Pitäis vetää medari. Tossa noin. Top 3. Vedä käteen. On hyvä. Ei tuu mikään hullu hiiloppi. En usko, että tulee mikään hullu hiiloppi. Lähtee työstämään. On hyvä. 1 vasta 1. Ekstra verran setit sieltä. Tupla hoppeli tohon noin. Paljon täällä on. Ei oo paljon. Maki ottaa voiton. Tupla Maki. Ei voi trollata tätä enää. On hyvä Maki. Kaunista. Kuusi earningseja sieltä. Viimeistä joukossa kuolas. Ei mitään. Ottaa ansaitusti Maki. Mä oon ihan tyytyväinen. Let's go. Siinä Suomen SM-mestaruuskuppi tosiaan.